Mun kuitenkin suojelupoliisista sunnuntai-iltana soitetaan. Mun on tultava keskustelemaan Ratakadulle useiden maiden tiedustelupalvelujen kanssa vuosikausia harjoittamastani yhteistyöstä. Kaikki teidän entiset elossa olevat kolleganne tarvittaessa tullaan kuulemaan todisteena teidän uranne alusta tähän päivään asti. Mulle luettiin laista kohdat ja sanottiin, että jos teen yhteistyötä, niin 4 vuotta. Ja jos en tee yhteistyötä, niin saan elinkautisen. 11 tuntia, come on. 15.11.69 Pekka, olette te ja veli. Suojelupoliisi on aloittanut virallisen esityksen. Vuoto on tapahtunut 9 kuukautta ennen kuin varsinainen tutkinta on tehty. Alpo Rusin nimen nostaminen oli harkittu teko, tehdä hänestä syyllinen ja sen jälkeen kuitata, että Suomen osalta tämä koko Stasi-prosessi on selvitetty. Kaikki valta pyrkii aina verhoutumaan läpitunkemattomuuteen ja saamaan nämä kohteet alamaiset läpinäkyviksi. Nach dem, was wir wissen, gibt es gar keinen Anhaltspunkt dafür, dass Alpo Rusi Agent Pekka der Staatssicherheit war. Muistio väittää, että vakoilija olisikin ollut syylliseksi epäilyn Alpo Rusin isoveli Jukka. Kysymys on parempi esittää Supolle kuin presidentille. Alpo oli helppo saalissa, koska Alpohan oli vähän niin kuin suomalaisten poliittisten heimojen välissä. Koko strategiahan tähtäisi siihen, että niin kuin romahda. Ettei tule mitään oikeudenkäyntiä, vaan voidaan sanoa, että tästä ei tullut mitään, koska kaverilla meni. Se oli se tavoite. Es war richtiger Rufmord. Joku on menettänyt järkensä tässä prosessissa, mutta sen on minä. Olin omissa selvityksissäni päätynyt siihen, että rusit ovat saattaneet mennä sekaisin. Koko Suomen poliittinen eliitti on ollut siis jatkuvassa kanssakäymisessä DDR:n diplomaattien ja Neuvostoliiton diplomaattien kanssa. Ja minkä takia minä täällä istun? Kukaan ei joutunut vastuuseen näistä tekosista. Edelleen jää semmoinen mielikuva, että joko nämä rikokset oli vanhentuneita tai jostain muusta syystä ei lähdetty syyttämään. Minusta hänet olisi pitänyt todeta syyttämään.